Oot aina halunnut matkustaa. No meidän avulla pääsee kohta reissaamaan. Iso mahvilaatikko sua varten hankittiin. Selvitettiin maatikko jonkun erikoismerkin. Vielä meiltä saa kasettiin. Lentopostilla Pekingiin. Sua hakattiin niin, että naama pullohti. Tajuttomana sinut luotaan sullohti. Sinun perille kannetaan ryövin ulos boksista. Siellä me sinua venataan nyrkin sanomuksistaan. Vielä meiltä saa kasettiin. Sullataan postipakettiin. Lentopostilla Pekingiin. Postilla helvettiin. Kiitos. Se oli Postipaketti. Melkein ennenkuulumaton biisi meidän kohtapuoli-ilmestyvältä kakkoslevyltä.